Moi, mä oon Ulla ja istuskelen täällä Hyvinkään Etteplaneissa. Aloitin Hyvinkäällä nyt tämän vuoden alussa ja mekaniikka suunnittelussa. Mä pyörätuoliin jouduin 2002 vuonna lumilautailuonnettomuuden takia ja silloin kun olin 15 just siinä 16 kynnyksellä ja pahimmassa mopo-iässä, niin sitten tämä moottoripyöräily vähän niin kuin meni ohi tavallaan itsellä. Hommahan lähti tosiaan työpaikan kahvipöydästä, eli istuttiin siinä kollegoiden kanssa ja puhuttiin siitä, että kun kesä on tulossa ja kaikki kaivaa moottoripyörät esille ja sitten itse vähän siinä kirosi sitä, että kun taas tänäkin vuonna se jää itseltä välistä ja joku siinä sitten heitti, että miksi. Taisin todeta sille niin kuin ääneen, että siinä nyt on vähän hankala, että ei oikein pysty niin kuin ajamaan tuota moottoripyörää. Ei ole rahaa semmoiseen peliin, mikä olisi valmiiksi soveltuva pyörätuolilla ajamiseen. En muista kuka se oli, mutta sanoisin vaan, että muija on mekaniikkasuunnittelija tämän kokoisessa firmassa ja sä et mukaan pysty tollaista ongelmaa ratkaisemaan. Et nyt oikeesti. Siitä se lähti sitten. Viikon verran paperilla mietittiin sitä kahvitaukoja aikana ja sumplittiin ja otettiin vähän selvää, mitä maailmasta löytyy. Ja 3 viikkoa myöhemmin mä ilmoitin pojille sitten, mulla on muuten nyt sitten pyörä, että milloin aloitetaan. Et nyt sitten pitäisi niinku lopettaa se henkseleiden palkuttaminen ja puhuminen, että nyt pitäisi sitten saada oikeasti jotain toimivaa. Ja siitä se lähti. Aika vähän loppujen lopuksi tarvii tehdä mitään semmoisia suuria muutoksia siihen, että pääsee jalattomana ajamaan moottoripyörää. Elikkä vaihteisto vaihdettiin sähköiseksi powershifterillä ja sitten napeille. Elikkä se oli niinku ihan valmis paketti, mikä löytyi. Ja helpoin ratkaisu siihen. Sitten pystyssä pysymiseen, hitaissa vauheissa ja pysähyksissä, niin sitten tehtiin tästä Hondan omasta keskiseisontatuesta tämmöiset apupyörät, jotka sitten tulee lineaarimoottorilla sähköisesti ajamalla alas silloin, kun napista painaa. Ja muussa tapauksessa ne nousee sitten tuonne ylös piiloon, eli ne on niin kuin aika vähän loppujen lopuksi siinä näköisellä. Ja laitettiin sinne kaasujouset, että se pikkusen joustaa sitten tuosta nivelestä epätasaisuuksien mukaan. Et eipä siinä hirveästi niinku muita semmoisia pakollisia apuvälineitä ole tarvinnut tehdä. Et saa niinku tavoitteeseensa. Loput muutokset, mitä on tehty, niin on sitten ollut enemmän ulkonäöllisiä. Yhteistyökumppaneita projektiin, että on niinku tullut osia ja sitten tämmöisiä maahantuojia mukaan, joiden kautta on saanut helpommin osia ja halvemmalla tai jopa ihan niinku pro bono ja myös sitten ihan ystävien ja kollegoiden apu siinä, että on saanut niinku tallipaikkaa ja sitten apuja kaikkiin niihin osa-alueisiin, mitä ei itse osaa sitten tehdä. Etteplani lainasi mulle tietokoneen ja sitten suunnitteluohjelmisto, että sain tehtyä kaikki tarvittavat suunnitelmat, mitä niin kuin vaadittiin. On kyllä ollut ihan älyttömän hienoa, että on saanut sitten projektia eteenpäin. Et jos olisi yksin lähtenyt pakertaa ilman mitään apuja, niin varmasti ei olisi päässyt näinkään pitkälle tässä. Et sitä on nyt 12, kohta 13 vuotta haaveiltu siitä moottoripyörällä ajamista ja oman moottoripyörän omistamista. Et nyt aletaan olla jo hyvin lähellä. Ensi kesänä pääsee sitten tieliikenteeseen pyörimään, niin sitten voi sanoa, että on melkeinpä kaikki, mitä on ajatellut elämänsä aikana tehdä, niin
aika pitkälti kokea.